Hello YouTube, I'm Masashi desu. Welcome to my channel. We are here in Descon Lahti and we are going inside just in a moment, and I hope we can get some interviews and some fun stuff seeing out inside. So let's get inside. And here we are in Descon Frostbite. Here's one of the staff, and I'm taking a short interview of him, and I'm doing it in Finnish, so language is changing, and I'm putting a subtitle somewhere there. Alright, yes. No niin, kerropas vähän, kuka sä olet ja mitä sä täällä teet? No, mä oon Nikolas Kiili ja mä oon täällä Mahjon vänkärinä. Itse asiassa Mahjon pisteen vastaavana. Mä oon toiminut täällä kanssa aikaisemmin muissa hommissa, muun muassa tilan vastaavana hoitanut tämän tapahtuman kasauksesta ja purusta, mutta nyt mä oon tuolla levittämässä Mahjongin ilosanaa. Kerropas Descon pähkinänkuoreksi, mikä on Descon? No Descon on tapahtuma Lahdessa, anime-tapahtuma Lahdessa. Järjestetään täällä aina puolivuosittain helmikuussa ja kesäkuussa, niin me ollaan talvitapahtumassa Frostbiteissa. Ensimmäinen Descon tapahtui vuonna 2009 kesäaikaan ja ensimmäinen talvitapahtuma oli 2012. Ja sitten vielä tällainen juttu, että viime vuonna oli ensimmäistä kertaa K18 talvitapahtuma, jossa me ollaan nyt tälläkin hetkellä, että täällä ei alaikäisiä ole lainkaan. Ja täällä on suurin piirtein 3000 kävijää. Onko tämän vuoden Desconissa mitään spesiaalia? No, tämän vuoden Desconissa ehdottomasti kunniavieraat. Täällä on tosi isoja nimiä. Tänne tulee aina Japanista kunniavieraita, mutta tänä vuonna erityisesti tulee melko tunnettu ohjaaja ja tuottaja ja myöskin käsikirjoittaja. Nämä kaikki kolme on ollut täällä paikalla. Täällä on näytetty heidän yhteisteos elokuva. Ja itse kävin katsomassa myös, voin sanoa, että oli todella hienoa. Ja täällä on ylipäätään tunnelma ollut aivan mahtavaa ja ihmisethän tämän tapahtuman tekee, että on aina kiva nähdä näin paljon saman harrastuksen ihmisiä. Miten jos joku ihminen haluaa tulla tänne staffiksi, niin miten se onnistuu? No, staffin haku käynnistyy aina ennen tapahtumaa. Kannattaa seuraa sosiaalista mediaa, siellä aina ilmoitetaan, että nyt on haku käynnissä, voit hakea erilaisiin tehtäviin täällä. Itse tosiaan Mahjongiin ja sitten täällä on kaikkea muuta. Täällä on ihan siivouksesta näin niin yksinkertaisesti lähtien paljon haastavampiin tekniikkahommiin sun muihin, niin kannattaa ihmeessä hakea. Täällä on mahtavat työkaverit ja työntekijäedutkin on hyvät, että saanut vatsasi täyteen hyvää ruokaa täällä muun muassa ihan talon piikkiin ja saanut nauttia hyvästä työntekijäseurasta, niin aivan mahtavaa. Mikä on ollut niin Desconissa, mikä on paras homma täällä? Paras homma? No Descon alun perin tehtiin sitä varten, että täällä olisi tosi laadukasta puheohjelmaa. Ja mun mielestä mä oon sitä mieltä, että täällä edelleen toteutetaan sitä. Täällä on jos mä nyt tässä saan nopeasti ottaa esiin, niin meillä on täällä tällainen ohjelmalehtinen, missä näkyy paljon erilaista ohjelmaa, ihan täynnä kaikkia hienoa. Niin mä sanoin, että tässäkin tapahtumassa on tosi laadukasta ohjelmaa. Melkein harmittaa, että kun täällä on töissä, niin kaikkia ei ehdi katsoakaan. Mutta tosi hyvä mieli ja tästä tapahtumasta mieleen silti, että ohjelma on ehdottomasti parasta ja myös se, että tänne tulee aina Japanista saakka kunniavieraat, niin ei sitä voi muuta kuin arvostaa. Mahjong on parasta, pelatkaa Mahjongia, tulkaa opettelemaan tonne meidän pisteelle ja myöskin suurkiitokset Jamalle, yliopistoanime- ja manga-järjestölle. Me järjestetään tätä Mahjon pistettä täällä ja myöskin suurkiitos kaikille Desconin osallistujille, te olette kaikki aivan ihania. Yes, mahtavaa. Kiitoksia oikein paljon. Kiitos. Tämä on
tiedä. K-anime-sarjasta Anna. Alright. Pieni tyttö, 12-vuotias. Miten sä on konit mennyt näin tänä vuonna? Yllättävän hyvin. Vähän väsyttää. Niin kuin tehtyä kosseja enemmän ja nukuttu vähemmän. Kyllä. Mä oon nyt käynyt vuodesta 2011 joka ikisessä kodissa, mitä mä ehtinyt. Käykää koneissa. Ihan mahtavaa. Löytyy paljon uusia ystäviä ja ihan mahtava fiilis. Alright, kiitoksia. Miten se koni on mennyt? Hyvin se on mennyt ja hirveästi on ollut puttavia ja hyvää ohjelmaa ja hauskaa. Yes. Mahtavaa. Siis tarkoitus oli tehdä tili jo pari vuotta sitten, mutta se vähän jäi. Ja sitten hänellä oli yksi muisteluesitys, mihin mä lupauduin tekemään ja sitten mä tein, aloin joulukuun loppupuolella aloin tekemään tätä ja sain valmiiksi, tai no edelleenkään ei ole valmis, mutta ihan hyvää. Surmaksulleksi. Kyllä. Mulla oli tosiaan, että mä olin Jukikonissa luistelemassa Hobbit-esityksen ja siitä siitä sitten lähtien ja totesin, että voisin ottaa ihmisen auttamaan, antamaan mulle miekkaa sun muuta, niin tuli Saara puhuu, että haluaisin tehdä filin jossain vaiheessa, että tule minun veljekseni. Siitä se ajatus sitten lähti ja tänne nyt saatiin vihdoin valmiiksi. Kyllä. 98% valmis. Koska me ollaan pilkkumussioita ja kaikki. Siis totta kai kun täällä on just kaikkia tämmösiä pieniä yksityiskohtia. Kyllä. Täällä ja sit löytyy puukot tässä näin, täälläkin on tämmösiä. Kyllä. Yes. Nämä. Kaikki soturin tarpeet pitää olla mukana. Nämä pikkukuviot pitää olla. Kyllä. Ja sit toi just kaikkia näitä ja sit reissereissä vaikka mitä ja joku Kyllä. ja sit toi liekkatis miljoona yksityiskohtaa, niin Yes. näihin meni vähän aikaa. Mitäs on täällä Desukonilla täällä noin muuten mennyt? Hyvinhän se. Ihan hyvin. Ei eilen oltu, mutta tänään oltu ja kyllä ihan hauskaa ollut. Ja Käytiin pihalla kuvailemassa ja sitten hengailtu ja hengaistu. Yeah. lisää hengailtu. Ja ehkä vielä hengaistu lisää. Oletteko te käynyt yleensä koneessa paljon niin kuin Suomessa noin muuten? Joo. Kaikki isoimmat mitä Joo, löytyy. sama. Käytännössä kaikki yhtä isommat kuin Kaikissa Desus-joukosteissa minä olen mitä ollut. Alright. Mikä on koneessa parasta? Mä lähdin samalle linjalle. Cosplay ja kaverit ja uusien ihmisten tapaaminen. Yes, mahtavaa. Kiitoksia tästä ja hyvää konin jatkoa teille ja Samoin. jatketaan muualla. Mitäs täällä puhutaan? Ruusu. Se näyttää etäisesti ruusulta. Close enough. On tämmönen ase. Ekaa kertaa teho tekemässä, niin tuli vähän kämänen ehkä, mutta... Täällä valmistuu. Hiuskorista. Kyllä. Yes. Huone on. No siis tää on niinku Kaos Cosplay-paja ihan niinku kirjaimellisesti tää on niinku ollut ihan alusta lähtien kaaosta. Siis täällä ei ollut niinku ketään, kun me tultiin tähän tilaan. Siis täällä oli niinku nämä kaikki pöydät ja tuolit oli niinku varmaan tuolla sivuilla, siis jos mä oikein muistan. Ei ollut mitään vielä järjestelty. Ainoastaan pöydälle oli jätetty jotain tavaraa. Mä en tiedä kenen se nyt oli. Ja silleen, että mun piti vähän ottaa yhteyttä tuohon ohjelmaan vastaavaan ja kaikkea. Kyllä. Ja sitten täällä voi tehdä kaikkea kivaa cosplayta ja vähän kaikkea muuta sen osa-alueiden välillä. En mä tiedä. Lähinnä vaan tässä hänen kanssa pitää tätä pajaa ja ottanut ihmisiä tässä vastaan ja neuvonut ihmisiä ja että heidän tekemisissään jos on kysymyksiä ollut ja näin. Perusmeininki. Kyllä. Hauskaa on ollut.
Siis joo, mä käyn aina niinku vuosittain kaikki Desukoneet vähintään läpi ja tyyli Draconia, Mimekonia, Finkonia käyn läpi ja tällaisia. Kyllä. Oletteko te täällä Desukonissa muuten viihtynyt tai ollut? Ollaan täällä oltu niinku joka vuosi jokaisessa Desussa ja näissä Lahden omissa, paitsi ihan ensimmäisessä, eli 091. Siinä meillä on oltu, mutta kaikissa muissa Frostbiteit ja kesädesukonet ja sitten viimeisin Desu Cruise, eli mikä oli viime vuonna. Hyvin on nytkin mennyt taas, että paljon kuvia otettu ja videopätkiä ja kaikkea. Karaokessa käyty ja sitten tuli tässä tosiaan itsekin vähän blogailua tehtyä ja Kyllä. No, kiitoksia. Jatketaan. Hyvää konia teille ja näin päin. Ohjaaja Satoshi Kon kuoli haimasyöpään elokuussa 2010. Hän ei päässyt koskaan käymään Desukonissa asti, vaikka vierailikin Suomessa loppuvuodesta 2008. Joka tapauksessa hänen uransa jäi traagisen lyhyeksi. Ja hän ehtikin anime-uransa aikana ohjata vain 4 elokuvaa ja 1 TV-sarjan, plus sitten joitain lyhyt animaatioita. Hello there YouTube, it's Masashi desu. Here we are in Desukon Frostbite and here's one of the lecturers here. We make a short interview with him and he is changed in Finnish, so I put subtitles on. Mä oon Petteri Ustolma, on Anime-lehden päätoimittaja, ollut vuodesta 2011 lähtien ja tyttöjen ja poikien kanssa Desukoni alettiin kanssa tekemään silloin vuonna 2008. Se oli ihan hauskaa hommaa, tein sitä muutaman vuoden ajan, mutta jäin sitten niistä hommista pois ja jätin muihin käsin sit siinä vaiheessa, kun piti alkaa näitä hommia tekemään lehden kanssa ihan täyspäiväisesti, mutta äärimmäisen hyvä tää kone on, kun tästä kuitenkin tulee pyörittyä kohtuullisen paljon. Pidän edelleen tää luentoi niin kuin joka vuosi, Frostbiteissa tietysti ja kesädesussa kanssa. Ja nyt vähän tuntuu olevan sellaisia, että tässä on tosiaan puhuin Satoshi Konin otakuvauksesta tässä konissa, mutta olisin vielä miettinyt, että mitäköhän sitä kesällä puhuisi. Tuossa Desu Talksissa viime syksynä puhuin Japanin lapsipornon lainsäädännöstä ja siveyslainsäädännöstä liittyy hyvinkin paljon toisiaan. Mikä sut lähti niin kiinnostamaan animeen ja koneihin ylipäänsä? Joskus silloin vuoden 2001-2002 kieppeillä tuli kirjastossa vastaan Ramma 1/2 pokkari englanniksi viisiin. Ja luulin sen jälkeen sillä, että tämähän on yllättävän siistiä. Ja olisin sitten varmaan lukemaan enemmänkin ja siitä saa sitten ihan ensimmäinen koni, missä kävin, oli Jyväskylän Animekon. Sitten vaan ruvetaan ripottamaan. 2004. Ja mitäs tässä on 11 vuotta tullut käytyä koneissa. Aika montahan niitä tulee loppujen lopuksi käytyä tällä vuosi. Mitenkäs, onko tulevaisuudessa niin kun, lisää koneja ja lisää luentoja? Ainahan siitä. Se on vähän niin kuin se, että kun kaikki kaverit on täällä ja tässä nyt vuosikymmenen aikana niin tutustunut kaikkiin ihmisiin, niin vaikeasta tässä vaiheessa olisi niin kuin mitenkään pois jättää. Se on vähän niin kuin se, että mä oon joskus vähän miettinyt, että kun jotkut ihmiset on semmosia, että ne käy niin kuin rockifestareilla joka vuosi ja sit se on niin kuin semmoinen juttu, mihin mennään ja kaverit on siellä ja näin. Niin ihmisille, jotka harrastaa animea, niin konit on hyvinkin pitkälti samanlaisia, että niin kuin sinne tullaan ja kaikki kaveritkin tulee sinne ja se on semmoinen yhteisöllisyysjuttu loppujen lopuksi. Mitenkäs, onko sä nähnyt, että kun sä oot ollut pitkään koneessa liikkunut, niin onko ihmiset niin kävijämäärä kasvanut vai muuttunut? Miten se on muuttunut vuosien saatossa lyhyesti? Muuttunut? No silloinhan joskus aikoinaan oli hyvinkin paljon semmoinen, että 2003, 2004, 2005
5-6, niin kävijämäärät vaan nousi ja nousi, mutta siihen aikaan oli ilmastapahtumia paljon tietysti, niin ei ollut mitään, mikä olisi hillinnyt. Siihen aikaan ei ollut lippuja, joten liput ei voineet myydä loppuun. Ja nykyään se on sitten ollut vähän se, että kun Desukonissakin on aina ollut pääsymaksuinen tapahtuma, Drakon tietysti myös, vaikka Drakon on hyvin harvoin sillä varsinaisesti loppuun myyneet, enemmänkin Drakonissa on sillä tilapäisesti aina loppuun usein, koska on yhden päivän lippujakin ja vastaavaa. Niin, aika lailla äärirajoilla tietysti ollaan tässä vaiheessa. Desukonissakin nyt piti jossain vaiheessa niin sitä kävijämäärää laskea, koska Narikkaan ei vaan mahtunut niin paljon vaatteita kuin mitä paloturvallisesti oli mahdollista ottaa sisään. Ja sitä se näkyy käytävillä sitten hyvinkin paljon, että kukaan ei oikein mahtunut liikkumaan. Ja talvitapahtumat sitten tietysti on vielä erikseen, kun kukaan ei hengaa ulkona hyvikseen toisin kuin kesätapahtumissa. Mutta melkein voisin sanoa, että vaikea muistaa. Musta tuntuu, että ihmiset on vanhentuneet hyvin paljon. Ainahan se on niin, että uusia ihmisiä tulee pois ja uusia ihmisiä tulee sisään ja vanhat lähtee pois. Mutta musta tuntuu, että niin kun ylipäätään kävijämäärä on aina ollut siinä 15-17 kieppeillä. Tässä kävijä keskimääräinen ikä on viime vuosina, mutta vaan täysikäisten ihmisten määrä on myöskin noussut. Ja tietysti Desukon Frostbiteissa voi olla ihan täysin varma, että jokainen täällä on yli 18-vuotias. Koska kyseessä on K18-tapahtuma, niin täällä keski-ikä on ainakin huomattavasti korkeampi kuin muissa tapahtumissa. Mutta eipä se oikeastaan loppujen lopuksi kauheasti näy täällä, että samalta ne ihmiset kuitenkin näyttää ja cosplayt on päällä ja kaiken kokoisia ja näköisiä ihmisiä. Mitä nyt ehkä vähän vähemmän roskia ympäri, koska täysikäiset usein osaa olla tunkematta niitä pizzalaatikoita sinne pattereiden väliin. Jos mennään vaikka nyt ihan Desukoniin, niin onko jotain hyviä muistoja tai juttuja, mitä on tullut vuosien verran Desukonista? No ihan ensimmäistä vuotta, kun Desukoni järjestettiin, se oli 2009, kun oli ensimmäinen, niin kävin ääninäyttelijä Touru Furujan kanssa saunassa täällä. Ja se oli ihan hauska kokemus, koska japanilaisethan ei tietenkään osaa heittää löylyä yhtään. Ne heittää sitä sillä niin kuin suoralla kädellä hassusti. Ja piti vähän näyttää, että miten se tapahtuu, mutta hyvinkin hauska mies kuin hän ja hyvinkin kuuluisa tietysti Japanissa, vähän vähemmän kuuluisa täällä näin lännessä, mutta näin. Mitenkäs Desukoni tänä vuonna on ollut hyvää settiä? Mitä on sitä erikoisuuksia? Mä en ole oikeasti kauheasti ehtinyt vielä katsomaan, kun tässä on kuitenkin kauheasti pitänyt kiirettä tässä. Nyt on useampiakin kunniavieraita, on Urobuchi tietysti ja sitten on Misushima piti haastatella tuossa jo aamulla ja tässä nyt jonkun ajan päästä pitäisi vielä mennä Urobuchiikin haastattelemaan. Se on vähän semmoinen lehdistötilaisuustyylinen haastattelu, että niin kun ei niinkään niin kuin semmoinen one-on-one haastattelu, vaan enemmän semmoinen useampia ihmisiä kysymässä kysymyksiä, joten saan häntä sitten. Oman luentoni tuossa tosiaan pidin Satoshi Konista ja ehkäpä tässä vielä jotain ehtisi tekemään, mutta huomenna sitten varmaan paremmin ehtii katsella ympärinsä, että mitä kodissa tapahtuu. Henkilökohtaisesti on sitä mieltä, että Desukon on hyvinkin paras tapahtuma tai useampikin tapahtuma, koska on talvitapahtuma ja kesätapahtuma. Niin näin ihan Euroopan mittakaavassakin, että tietysti niin kuin jossain Ranskassa meillä on paljonkin isompia tapahtumia, joissa on paljonkin kuuluisimpia vieraita ehkä, mutta ohjelman sisällön laadussa uskoisin, että etenkin pohjoismaisella tasolla niin Desukon on hyvinkin maailman kärkeä jopa. Tämä on älyttömän hauskaa Desukonissa joka vuosi käydä ja se muuttuu ikään kuin semmoiseksi rutiiniksi, joten suosittelen kaikille tulemaan Desukoniin. Täällä on hauskaa. Yes. Mahtavaa. Kiitoksia haastattelusta. This was Masashi and we continue on. Yes. Näytätkö sisältö vähän näin? Lyhyesti ja hyvä. Kiitos. Tässä on kaikennäköisiä printtejä, fanarttia ja omista
Joo. Tervetuloa Vesulan Frostbiteen Suomeen. Jes, sä oot ehtinyt pari päivää olla Suomessa ja tutustua vähän tähän maahan. Niin millaiset on ensifiilikset siitä, millaista on ollut olla Suomessa? 街のデザインとか部屋の中とか家具とかインテリアがすごいかっこよくて感動してます。大変快適な時間を過ごしてもらって大変感謝してます。Okei, Vesulan Frostbite-alueella, niin millaiset odotukset sulla on tästä tapahtumasta? Mitä sä toivot tapahtumalta? 空港降りてから街中歩いて綺麗な女性ばっかりなんで、これは素晴らしいコスプレが見れるだろうなと今からすごい期待してます。Onko sulla jotain terveisiä tai sanottavaa vielä yleisölle? 日本から本当にこう遠く離れてこんな遠くの国でも僕の作品を見てくださるお客さんがこんなにいらっしゃるというのはとても感動してます。本当に皆さんありがとうございます。Seuraavaksi lavalle Seiji Mizushima, ohjaaja. Okei, tervetuloa jälleen kerran käymään Vesutunissa. Sä oot meillä toista kertaa nyt käymässä, niin tällä kertaa talvella, niin millaista on Suomessa nyt talvella? そうですね、やっぱり北欧といえば冬というイメージがあるので、もう那覇に来て凍ってる湖とか、雪にこう染まってる街とかを見ると、ああヨーロッパって思いながらこうフィンランド来たわーって夢のように思っていたフィンランドを今体験してます。冬のフィンランド最高ですね。Kerros vähän asusteesta ja mikä sun hahmo on? Tämä ei ole mikään hahmo. Päästä tämän vaan minun siskolla on myös. Mä oon täysin valmis. Mitäs Koni on lähtenyt käyntiin täällä? Hyvin on, että ei tässä mitään sen kummemmin. Että siis tää samanhenkinen porukka ja että näkee tiettyjä ystäviä näistä kaupissa vaan. Hei, hieno asuste. Hyvä Konia, jatketaan eteenpäin. Alright. Miten teidän Koni on lähtenyt käyntiin? Erittäin hienosti. Minulle opetetaan uusia asioita Pokemonista ja minusta tulee Pokemon-mestari! Haluat jotain sellaista kertoa vähän? No, tämä on Konin laukku, toistuva perinne. Tässä on viime vuoden Animecon kesältä. Kyllä, kyllä. Ja tässä on nyt täytettävissä viimeisin lappu. Ensimmäistä kertaa on pyydetty, että otetaan näitä historiallisia lappuja mukaan esitettäväksi. Ja ihmiset on tunnistanut omia tekstejään siellä. Kyllä. Pari kuukautta me ollaan näitä tehty. Alright. Että tänään viimeiset. No, ootteko te ollut paljon noissa cosplay-koneissa? Tää on mulle 3. kerta. Joo. Alright. Mikä on niin cosplayaamisessa niin parasta? Parasta? Se kun on valmis. Ja en mä tiedä, että tällainenkin asu, kun tää on niinku ensimmäinen, minkä on tehnyt alusta asti itse. Niin silleen kuitenkin tuntee vähän ylpeyttä, että sen on tehnyt itse eikä ostanut mistään, niin sitten pääsee kuitenkin esittelemään. Mites tää Desukone on mennyt noin muuten? Tässä vähän ehkä oli noin myyntipöydät pettymys ehkä jotenkin verrattuna Drakoniin, että siellä oli paljon enemmän kaikkea. Mutta mitäs paljon ihmisiä, tuttujakin. Joo. Kyllä. Pitäkää hauska Koni.
Mitenkä se on konit mennyt täällä? Tosi kivaa ohjelmaa. Desukon on mennyt? No ihan hyvin. Rennosti vaan täällä. Ollaan kavereitten kanssa. Yes. Mahtavaa, mahtavaa. Keitä teidän hahmot on? Ja me ollaan Suspisa Adventure kakkoseslailista unohdon. Yes. Päähenkilö ja me ollaan vähän liittolaisia. Kertokaa vähän asuistanne, ketä te olette ja... Olen Adekan nimisestä mangasta Siro-niminen hahmo. Vaimonauta Rank. Jei! Jos mä olisin tehnyt yhteen putkeen, niin tässä menee ehkä 2 päivää. 3 päivää, aika lailla. Käyttekö te usein koneissa Suomessa? Joo, ja ulkomaillakin. Joo, aika usein. On mahtavaa. 10 vuotta tullut harrastettua, niin... On ollut hyvä meininki. On ollut hyvä. Joo. On ihan... Tosi hauskaa. Mitä sä olette puhellut niin kossaamisen lisäksi täällä? Mä enimmäkseen fotosuuttailussa. Mikä on koneissa parasta? Ehkä varmaan kavereitten näkeminen. Ei muuta. Hyvää jatkoa ja hyvää loppukonia. Yes, kiitoksia. Alright. Xipa. Mä oon Hilde, Soul Calibur 5. Mitäs kauan sä oot harrastanut cosplayaamista? Cosplayta on tullut harrastettu sellaisen 4 vuotta. Mikä se on kossissa parasta? Kossissa parasta on se itse asun tekeminen ja nähdä se prosessi siitä asun tekemisestä, että miten se tulee koko ajan. Sitten sitä voi iloisena kantaa päälle. Miten sitä Desukon on käynyt? Onko ollut hyvä meininki? On ollut tosi positiivinen kokemus, että on tää tullut aiemmissakin Desuissa käyty aika paljon ja ei tää yhtään huonompi ainakaan, että ihan tosi hyvä. Hyvää jatkoa koni ja hyvät meininki ja mahtavat asusteet. Kiitos. Yes. Tavallaan jos mulla olisi toinen korkeus se kliimaksi, niin mä en enää näe. Joo, sä et ota sitä. Eli se keskeytyy heti siihen climaxiin sen. Alright YouTube, I'm here trying to play game called Go. And let's see how much I fail. Alright. No, ihan silleen niin kuin jotain tiedon, mutta en oikeastaan niin strategiaa ja sellaista. Mites tää narikassa duunailu on sujunut täällä? Ihan jees, jalkoihin sattuu. Narikat on ihan täynnä joka paikassa. Silleen ei kauheasti narikkahenkilö. Mites noin Desukon tänä vuonna? Onko se ollut hyvä meininki? Joo, on ollut. Vähän kaikkia mielenkiintoisia juttuja kuulee Green Roomissa tänä vuonna, mutta ehkä mä en niistä juorua. Kyllä. Mites onko sä ollut näissä koneissa useamminkin? Joo, mä oon yleensä melkein joka koneessa. No. En mä muista milloin mä viimeisen kävin. Mikä se on niinku koneessa parasta, sanotaan niinku staffin puolen näkökulmasta? En mä tiedä, ehkä niinku semmonen yleinen työvoimafiilis, kun siellä on kaikki kavereita keskenään ja sitten on kaatajaisia aina odotetaan hirveän innolla, että ne on tosi kivat bileet. En mä tiedä, ehkä semmonen, se on aika erilainen fiilis tulee koneesta, kun on töissä siellä ja vähän niinku tutustuu ihmisiin eri tavalla. Kyllä. Alright. Mennään vähän tästä Mahtavaa. Mites kauan tämä asuja valmistelu on kestänyt teillä? No 3 kuukautta silleen on-off ollaan tehty. Et 3 kuukautta silloin tällöin
Viimeisinä päivinä tietysti tuli suurin osa näistä niinku esimerkiksi kaikki nämä osat yhdessä päivässä, kaikki nämä karvat yhdessä päivässä. Ai mahtavaa. Viimeinen viikko oli silleen, että oh shit, nyt nää pitää saada valmis, kun ei oo mitään tehty, ja sit lähti paikkumaan kasaan. Unta 4 tuntia yössä ja silleen. Taitaa olla ihan perussettiä kaikille. Kyllä. Joo. Mites Desukon on sujunut tänään täällä ylipäänsä? On tosi hieno. Mulle tää on ainakin uusi kokemus. Mä oon ensimmäistä kertaa eilen ollut täällä. Okei, mahtavaa. Anteeksi, toissapäivänä. Niin, 3. päivä täällä. Right. Eilinen oli ihan paras. Pitkä päivä, paljon ohjelmaa ja hyvät iltabileet. Right, siellä mahtavaa. näinkin puut päällä reivattiin tanssilattialla. Mahtavaa. Käytätkö te usein Suomessa koneessa? No, tää ensimmäinen kerta. Okei, makeeta. Mahtavaa. Heti tuli makeat asut mukaan tehtyä. Mahtava juttu. Mikä on koneessa parasta? Tän ekan kokemuksen perusteella. Monenlaiset. Okei. Se, että täällä näkee kaikkia. Täällä on niin paljon ihmisiä, jotka on niin geekkejä jostain tietystä asiasta. Menet ihmiset kysymään, että mikä tää sun juttus on. Se tietää kaiken siitä, että voi kertoa ihan mitä vaan kysyt siitä aiheesta. Oli sitten mikä tahansa. Eilen kun oltiin tanssilattialla, niin siellä ylipäätänsä iltapileessä, niin siellä ei häiritunnelma, kun jokainen ihminen siellä on kiinnostunut palavasti jostain asiasta. Ja se näkyy yleensä ulospäin, esimerkiksi just asuina. Et ihan eri fiilis kuin missään muualla. Jokainen oli jossain roolissa, siellä ei ollut yhtään feikkiä missään. Kyllä, mahtavaa. Joo, se oli just se fiilis. Mahtavaa. Ei muuta kuin hei, oikein loistavat asut ja mahtavaa konin jatkoa ja jos muissa koneissa on, niin toivottavasti törmätään. Hello there YouTube, I'm Matushi and now I'm trying something very silly. Here we go. We have been in Desukon, Frostbite, Lahti, and I have lots of fun there. I have lots of fun interviews. I hope you like it, and I will see you guys in later videos. This was Masashi signing off. Bye bye. Matane.